Niin, no niin. Sitten ollaan näköjään Navajon jälkeisessä kohdassa, eli tässä ollaan nyt mopolla. Lähettiin pois sieltä Rentsiltä. Tässä nyt timelinea kun katsoo, niin se on tapahtunut viimeksi. Tässä alkaa pikkuhiljaa selviämään, että mitä tässä lopussa on tapahtunut. Tämä on selvinnyt tosi paljon noita alkupuolen juttuja kanssa. Ja puolen välin. Jäs. Tää on ihan kivan näköinen keli. Vähän vettä tulee. Vähän on saman näköinen meininki pihallakin tällä hetkellä. Paitsi että tuolla ei näe mitään. Ja riippuu milloin tää tulee ulos. Tuolla onkin syksy vielä silloin kun mä kuvaan. Tää on ihan hyvin vaan tulla talvella. En tiedä. Mut siinä on kole ja sillä on hyvä meininki ja näköjään tuntuu hyvältä nähdä pitkästä aikaa. Kyllä. Kyllä. Ja sit lähti. Nehän piti kauan aikaa käsiin. Joku 5 sekuntia saman tien kädet tolleen, huhhuh. Kole, joo kyllä. Kysytään saman tien. Täydellistä. Mä oon heittä vähän Spider-Mania. Oh, he's the big boss now. He's running the DPA. Joo. Täydellistä. Mikä on discreet? Did you tell anyone that I called you? Okay. Of course not. Not even Nathan. Wouldn't do me any good to be meeting up with a known felon now, would it? Ilmeisesti vieläkään ei olla hän hirveän laillisissa hommissa mukana. Did you find out anything? Ja me ollaan kuitenkin keskellä puistoa ihan niinku julkisella alueella. Mä en tiedä, onko se hyvä idea. Okei. Her child was declared stillborn. Joo. Missä? Where is Nora now? She was interned in a psychiatric hospital. Just after she came. According to her file. Okei. She'll be there now. Eli se on jossain koomassa. Nainen, josta puhuttiin, joka saattaa olla Jodin äiti. Niin kuin oikea äiti. Mä en edes muista, että se oli tämmönen, että se... Ne vanhemmat, jotka täällä... en voi sanoa oli, niin ei ollutkaan ne tän oikeat vanhemmat. Okei, joo. Periaatteessa. Hyvä, paha yhdistelmä. Et sinne vaan juttelemaan äidin kanssa. Hei, Jodi, nyt. Mä mietin, miksi mä sanon lausunta tulle. Jodi, nyt vähän rauhoitut, et lähde kikkailemaan sinne. Ai. En tiedä, onko tämä nyt kovin hyvä idea. Ei välttämättä. Tämä saattaa päätyä vielä. Ja saanko vankilaan selliä? Vähän sankilaan. Kyllä, juuri. Ja nyt lähti. Oha. Elikkä nyt ollaanko sitten... Molemmat ollaan rikollisia. Se kuulostaa kivalta. Jääs, tämä sitten saattaa olla se sairaala, ehkäpä. Kyllä. Mitä jos siellä onkin loma? Kuka ei ole paikalla? Cole, wait!
Ja sit mentiin. No, mitäs tota, mennään vaikka mukaan. Unohdin, että tässä pääsee pelaamaan jopa. Että tuota. Vähän kyllä hämmentää, että mistäs, eiku... Onks tässä... Mä en ole ihan varma tuosta juoksunappia, mut... En mä ainakaan onnistu juoksemaan. Niinku järkevästi. Nyt se parit spurtit vetäs. Näin suoraan etuovesta. Ja jäädään ihan helvetin paljon kiinni. Mennään vaan tälleen. Joo, moro. Hei, I've come to see Nora Gray. Jähäs. Voi vittu. Evade. Maybe we can go without authorization this time. I mean, maybe we can just come to some kind of an arrangement. I'm sorry. All visitors must have correct authorization. No niin, niinpä tietenkin. Siellä vaan katsottiin vissiin jotain iltalehteä. Me ei vissiin tehtykään tolleen. Mitäs Kole? Onks mitään hyviä ideoita? Okay, so I didn't get him this time. Jep. What next? Niinpä. Kerro mulle. Katsotaas. Tos on kyllä tuo toinenkin tietokone. Ja, jääs. Mitäs siellä sitten tapahtuukaan? Oho, yhtäkkiä ukkeli haltuun. Piip. Hey, we don't know what room she's in. No niin. Opi aukesi sieltä näppärästi. Olisiko pitänyt ensin kyllä tutkia tämä juttu? Nora Gray. Näköjään. Caps Lockilla on sukunimi. Nora Gray, 7th floor, room 43. No niin, sinne vaan. Hyvä päivä jatkoa. So far so good. Jännä, ettei odotettu sen aikaa, että toi hissin ovi menee edes kiinni. Me vaan lähdettiin vaan menemään. Mut ei tot. Heppuun näköjään niin paljon kiinnostanut, se on vaan töissä täällä. What now? Taas päästään sniikkaamaan ihan helvetin fillisti. Ajajoo, nyt taas näköjään Aideni tapahtui itsekseen. Meinasin painaa taas. Pip! Pip. Vissii paskaan toi ovi tai jotain, kun saman tien paino sen vaan pois on sille, joo ihan perus. Onks tää radio? Ai se pisti sen nopeasti pois päältä. Yritetään sekoittaa nämä näytöt. Sitten kun saadaan. Noin. Pip. Ja... Tyt. Ja puhelin. Security. Yes, hello. Saanko panaa nappia? Eikö? Ei. Aha, mitäs me tähän voidaan tehdä? Nyt. Näyttökin menee paskaksi. Ihan perinteinen meininki. No, mikäs tää on? Nyt vissiin vetää kun sähkö poikki. Miten tää toimii tää nappula, jos sähköt on pois? No joo, ei mietitä ihan liikaa. Mennään vaan! Mitäs siellä näkyy? Juu, ei enää mitään. Joo, se on hyvä. Ai pitäis me saada tuon ovi auki jotenkin, vai mikä tässä on homman nimi? No, katsotaan tuolla. Kahvinurkkaus. Täällä on pöytiä. Patteri. Mitähän me niinku tarkalleen ottaen etitään? Ei niinku auennu ihan hirveästi. Onhan mä oikein suunnassa? Pitäis me mennä tänne? Nyt mä en enää yhtään varma missä ollaan, mut... Ei kun mitään helvettiä. Tää heppu täällä vaan tutkii menemään.
Ai niin, eiks toi hissin ovi mennyt kiinni vai? No ei ainakaan täällä. Katon läpi ei pääse. Eikä lattia. Mikähän tässä on nyt niinku homman nimi? Ei mitään käsitystä. Pinkiponkipöytä. Pepsi-automaatti. Jaha. Näytti joku valvontakamera. Okei, se on liian kaukaan se heppu. Mikä tuolla? Tämäkö meidän pitää ottaa pois päältä? No voidaanko me nyt mennä? No ei. Mitä pitäis me jotain... Miks me pitää mitä helvettiä? Ai me pitää kiinni tuota jätkän huomio. Okei, no nyt oli kyllä vähän kaukaa haettu, mutta ei se mitään. Mä tajusin vähän kuitenkin. Ilmeisesti näköjään ekaan piti huomata, että se jätkä on tuolla. Että saa alkaa riehumaan. Että se herää. Mut käyhän se näinkin. Hetken aikaa piti vaan asiaa tutkailla, että voidaan tää heppu haltuun. No niin. Hyi, terve vaan. Ja sitten pyykkäistää siitä vähän tuota korttia, jos osuttaisi siihen. Noin. Jätetään sen vielä varmuuden vuoksi siihen ja... Mä niinku taklattiin itsemme niinku tajut helvettiin. Joo. No en oo kyllä ennen tommosta nähnyt, mut ihan mielenkiintoista. Ja nyt katsotaan, että täällä ei oo mitään valvontakameroita enää. Nimittäin varmaan niihin jää kiinni, jos me mennään. Kurkataan. Ei tänne, joo, okei, no siihen asti me voidaan mennä, niin kaikki on ihan hyvin. Pip. Ja sitten eteenpäin. Mä en enää muista, mikä se huone oli. Tämä on ihan kuses. Jesus. Crazy folk really freaked me out. Can we find room 43 and get the hell out of here? Joo, mä en rupee kattomaan edes, että mitä nois muissa huoneissa tapahtuu. Valvontakamera. Moi. Melkein ehkä tais puoliksi nähdä. Mutta kuitenkaan. Tuolla ei oo mitään. Aha, Cole menee vaan, tuolla ihan vitun pitkään jo. No kai me sit mennään kans. Ei täs vissii oikein muuta. Itse kyllä menee... Mitä vittua, tuohan on noin lähellä jo. Ite menisin kyllä vähän ripeemmin kuin mitä toi Jody tolleen. Kirmailee vähän. Onkohan nyt niinku paskana vai pois päältä? Mä en oo varma kumpi toi nyt niinku tarkoittaa, että se on niinku... Joo, voitko olla huutamatta, koska teillä on nää kamerat päällä vielä. Tai miten vaikuttaako se, jos näin on äänentunnistusjuttu, niin sitten vaikuttaa. Jody, I'm here. Joo, nyt anna minä tulen täältä ihan rauhassa. Ei oo mikään kiire näköjään, vaikka ollaan ihan saatanan laittomassa tällä mestoa. Noni, ovi auki. I'll wait here. Jody, she may have lost her mind. No, siis hyvin todennäköistä. She might not even know you're there. Jos on 24 vuotta hengaillut siellä, niin mä en ainakaan epäile yhtään, että se on ihan paskana siellä. Käydään kattomassa, mikä on homman nimi. No niin. Okei. Okay. Ei muuta kuin helvetin kuumottavaa. Mennään kuitenkin. Jody. Ei mitään reaktiota. Se on vissi vaan niin kuin elossa ja istuu tossa noin. Eikä niin kuin mitään reaktiota. Ai joo, kyllä se niin kuin näkee niin kuin silmän luomet liikkuu. En meinannut keksiä, mikä se sana on. Harvoin tulee käytettyä.
siis sanaa. Silmäluomia tulee kyllä vähän useammin käytettyä kyllä. Mitäs Eelinen voi asialle tehdä? Voidaan me katsoa. Ai juu, me päästään vähän kurkkailemaan. Tää on sitä... Nyt tää on kyllä hyödyllinen juttu. On tää kyllä ollut aikaisemminkin, mutta ainakin niinku ekstra hyödyllinen. Päästään näkemään jotain juttua, joka koskee Jodyta, eikä katsotaan muiden juttuja. Kukahan toi itsestä oikein oli? Sitä ei oo näytetty. Okei. No sinne mene. Niin jo tästähän näytettiin silloin pätkää. Ja mä luulin ekaan, että olisi ollut se Tuesday. Silloin kun puhuttiin synnytyksestä ja sitten näytettiin tolleen. Ja nyt se annettiin noille. Joo, ne vissi ihan... Aika superbrutaali. Niin kun... Että tuolla oli kyky kikkailla näiden spirittien kanssa, niillä oli myös ton miehellä. Missähän se mieskin on sit on? Mut joo, se tarkoittaa... Puhuin itteni päälle. Niin... Se, että... Toi vaan niinku pumpattiin täyteen jotain kamaa, et nyt se vaan niinku on tos. Eikä tee mitään. Niin... Mitähän sille isälle on tapahtunut? Onko se joku kuollu? Vai mikä tässä on homman nimi? Kun toi äiti on eliminoitu pelistä. Me tuhotaan jotain herkkuu, mitä tos on kiinni. Joten mitä sit tapahtuu? Aha. Eli se kuitenkin ilmeisesti tiedostaa, että me ollaan tässä huoneessa. Niinku täällä. Spirittimaailmas. Mut ei se kyllä halaaminen siellä onnistu. Joo, ette se kyllä varsinaisesti nähnykään, mutta tuota... On nää kyllä vissiin pikkasen sairaat nää... Tutkijaheput, et ne vaan niinku vie ton lapsen ja piti totakin niinku tollaseen koekaniinina tota Jodyn äitiä. Tulee kyllä ihan paha mieli. Ei se vissi ole mitenkään mahdollista. Minusta vähän tuntuu nimenomaan. Kyllä. Ja sit joutuu taas tonne mömmön sekaan. Joo. Mut olipahan siistiä, että nyt selvisi tämäkin. Että ne huonot vanhemmat ei sitten ollutkaan Jodyn oikeat vanhemmat. Joka on varsinaisesti tilannetta helpota hirveästi, mut... Ainakin tietää nyt, mikä on homman nimi. Nyt lähdetään pois. Oli kyllä... Mitä? Olis tässä jotain siistiä? Joku hiton kukka. Itseasiassa... Katsotaan, voidaan me tehdä sille mitään. Tää vaan... Voidaan... Ei voida mennä edes tähän kulmaan vissiin. Tai voidaan, mutta ei silti mitään. Ja... Nonni. Sinne meni. Tuo oli se kyllä... Niin kun... Parempi tehdä noin. Vaikkeihän tää on mikään hirveen... Kiva juttu ollukkaan. Aha! No se meni sit päin vittua.
Voisikohan tos olla silleen, että meitä ei olisi huomattu? En tiedä ollenkaan. No nyt ainakin selviä, mitä, mitä nyt tapahtuu. Nyt tämän mun mielestä mikään niistä kameroista ei niin kuin loppupeleissä huomannut meitä. Ja se niin kuin, kyllä se yksi taisi ehkä vähän, mutta se olisi kyllä hälyttänyt varmaan niin kuin pelilogiikalla. Eikä vaan silleen, että annetaan vaan tehdä toi ja sitten sen jälkeen ilmoitetaan, että joo, jäit muuten kiinni, mutta sait kuitenkin tehdä mitä halusit. Mutta ilmeisesti joku, sinne jää ehkä joku kamera, tai sitten ton kuuluu mennä tolleen. En tiedä ollenkaan, mutta täällä nyt kuitenkin ollaan. Ja aika rauhassa saadaan kyllä täällä ollakin. Me voidaan mennä vaan näplää näitä koneita tai jotain. Mikä kuva siinä on? Aha, tää on sen Nathanin pöytä. Tuossa on se sen tyttären kuva ja sen vaimon kuva. Ja tässä on tää lumihässäkkä, mikä me nähtiin silloin joskus, silloin kun Jodie oli tosi paljon nuorempi. Ei me totakaan voida käyttää. Mennään kokeilemaan, että pääsee täältä ulos. No aika hämmentävä, että vartijat löi turpaan, ja sitten se tuodaan tänne. Kun niin kuin, miksi te ei vaan niin kuin napattu? Ainakin tuntuu vähän brutaalimmat vaihtoehdolta. Täh, nyt tuolla vataan hippuja, jotka vaan ignoraa meidät. Nyt on niin kuin tosi kyseenalaista toimintaa. Ja siellä näköjään on taas jotain spirittimeininkiä. Ja sieltä se Nathan taitaa tullakin. Morjes. No joo, no ei, mitä tommoinen svattimies löi turpaan. Jep, jep. No, justhan siellä oltiin, mut kai me voidaan mennä takas. Please have a seat. Joo, kivan näköiset on kyllä sohvat ja näitä tuota aika monta punaista kirjaa. Katsotaas, mikä on homman nimi. I've been tracking you ever since you escaped. They wanted to kill you. Mä muuten ajattelin, että olisi CIA olisi ollut. Olisi ollut se joku nimi, mutta se olikin CIA. No Hyrlevar, jos sen hahmon nimi on CIA. Mä tiedän. Ja Colelle ei käy mitään, joka on hyvä juttu. Nora was unstable. Okay. Tätä ei kuulosta yhtään uskottavalta. I was a researcher at the DPA, Jody. Okay. I didn't discover until much later what happened. Why did you never tell me about my mother? No, todennäköisesti salaillut tota. Kolehan sen kertoi meille vasta äsken, että mikä on homman nimi. Ei, no periaatteessa joo. I looked after you. Loved you. Tried to protect you as best as I could. Tätä kyllä vähän hämärää touhua joka tapauksessa. Mä oon toi Nathan ollut kyllä periaatteessa niinku isä tälle Jodille, mut mä silti vähän vähän superkyseenalaista. No, kyllä me tullaan vihaseen. Is that what you're asking me, Nathan? Listen, Jody. Why should I listen to you? You work for them, and you lied to me about my mother and my parents. And onkaan näet sit loppujen lopuksi niin hyvä jätkä kuitenkaan tänne Nathan. Oh, stop that, Jody. You know that's not true. I know nothing anymore. Tänäkin
Vaikuttaa vähän erilaiselta kuin viimeis, kun mä nähtiin sen. Manipulated. They have no idea what they're dealing with. If entities enter our world, do you know what that would mean, Jody? No mitäs se meinaa? What has all this got to do with me? Ei kyllä mitään. You know the info world better than anyone. No juu. It's the CIA's job. And I'm done with that. They want to offer you a deal. Jahas. You do this for them. And they let you out, you're free. Silti tapettiin niitä ukkeleet aika monta siellä. Sinne kadulle räjätettiin pari helikopteria. Kaikki on ihan fine, jos me hoidetaan yksi juttu. Joo, ihan hyvä diili. According to our intel, mitäs sitten? Has discovered the existence of the Infoworld. Found a rift, conducting experiments from a secret base located in the province of Heilongjiang. Mikä Fengjiang? We don't know what stage they are in their experiments, but we've detected important fluctuations within the Infoworld. Nyt meni ihan superrohi. No niin, hyvä, että sen tää kerrotti. Is to destroy this condenser and the other advanced technology. Selvä. Building a condenser is a costly and time-consuming business. But this operation will gain time to better understand the world and... Et me mennään jonkun toisen valtion semmoinen riftin tekomasina tuhoamaan. Koska ei haluta, että joku toinen maa pääsee käyttämään sitä infraworldia hyödykseen. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Hey baby, good to see you, girl. En muista kyllä yhtään noita kahta jätkää tossa. Mutta kyllä toi Clayton on vähän tutumpi mies. Ryöni. Sen kanssa ei mennyt viimeksi niin hirveän hyvin. Be careful, Jody. No one knows what you're gonna find on the other side. Kyllä. Don't worry. I don't think I'm ready to join the Infoworld yet. Yeah. Kyllä silti tosi hämärää touhuu. Tuo vaikuttaa niin erilaiselta tai Nathan kuin mitä tää ennen on ollut. Ei ollut yhtään semmoinen lämmin niin kuin aikaisemmin, vaan oli tommonen tosi... No, tosi kylmänoloinen tyyppi oli äsken, vaikka sanokin muuta. For the mission's sake, I'll try and forget what a fucking bastard you are. Jody, I... You know what? Don't even try. Jep, jep. Se ei mennyt ihan putkeen. Great. Hyvä tiimi tässä tulee vielä. Joo, missä sit ollaan? Ei ainakaan hyvässä kunnossa, se on aika varma juttu. Aha. No niin. No mitä sitten tapahtuu? Mitä? Eli ilmeisesti tää meidän missioni on alkanut jo ja meni ilmeisesti suhteellisen vittuiksi. Onko noin? No ei kuulosta hyvältä. Mä voin käyttää edelleen. Mut silleen. Eideni ei tuu mistään.